Hei, olen Eija tuttutunteesta. Tervetuloa kirjoitushaasteen kakkospäivään. Aamulla aikaisin istun työpöytäni ääreen. Totean, että jäljellä on vielä 28 tällaista kertaa. Ja avaan sitten päivän tehtävän. Pitkä huokaus purkautuu ulos ja siinä vaiheessa huomaan, että olin pidättänyt hengitys. Ajattelen, että ei niin paha tehtävä kuin eilen. Ei tosi vieläkään mitään sellaista, mitä odotin. Eli tehtävä kuului näin. Kun sinulla on nyt selkeä käsitys päähenkilöistäsi, on aika alkaa miettiä, missä he ovat. Tämä on myös aika alkaa suunnitella tutkimusta, jota sinun on tehtävä, jotta hahmoistasi, miljööstäsi ja koko tarinasta tulisi realistisempi ja täsmällisempi. Sopii kyllä eilisen tehtävän kanssa yhteen, vaikka edelleenkin kaipaan aihetta ja teemaa käsittelyyn. Eilen videota nauhoittaessani tuli mieleen hyvin elävä ja tarkka kuva, kuin elokuvan kohtaus. Päättelin siitä, että aivoni olivat aiempina vuorokausina omassa hiljaisuussaan työstäneet tarinaa. Tuo mielikuvan perusteella oli helppo valita, että kyseessä on fiktio, eli kuvitteellinen tarina, johon sisältyy ripaus romantiikkaa. Kuvassa näkyi päähenkilöiden lisäksi myöskin ympäristö, joka kovasti muistutti erästä lomakohdetta. Lähdin kaivelemaan lomamatkakuvia ja löytyihän niitä läppäriltä muutama. Sen jälkeen etsin kyseisen kaupungin saaren karttaa netistä ja löysin. Niillä tiedoilla pääsen eteenpäin. Lomamatkakuvista saan näiden henkilöiden koteja ja kotien ympäristöä. Minun on kyllä vielä tutkiskeltava sitä paikallista tapakulttuuria, perheiden tapoja, tanssia. Niitä yksityiskohtia tulen tarvitsemaan. Ne löytämäni yksityiskohdat aion tallentaa muistiinpanoihini, kirjoittaa henkilöhahmoihin ja tuoda jotenkin kuvaksi. Kuten edellisestä voit arvata, tarvitsen visuaalista inspiraatiota, eli kuvia, kuvia ja kuvia. Niistä nousee tunnelmia ruokkimaan mielikuvitustani. Muistivihko, kuvat, muistilaput ja teippi, jolla sit niitä muistilappuja saa teipattua tuohon viereiseen ikkunaan. Ilman niitä en pärjää. Eri ihmisiä inspiroi eri asiat ja eri ihmisten etenemistä tukee eri asiat. Yhdellä näköaisti on vahva, toisella kuulo, jollakin tunto tai liike. Kokeile, mikä toimii sinulle. Mikä toimii tarinoiden syntylähteenä tai sanojen virran vapauttajana tai semmoisena muistintukena, mitä sinä koet. Tehtävänäsi on miljööluonnokset, siellä asuvat hahmot, aikakausi ja vuoden aika. Minä tulen tehtävien suhteen hieman jäljessä, ainakin tuntuu siltä, mutta ehkä ne saa olla kesken ja kehitysasteella, ehkä niin on hyvä. Joten ei muuta kuin raapustellaan.